Et silleen voi nyt averagen laskea sen 7-8. Paljonko se on averagena metreillä? 7 heittoa. 300 metriä. 7 johtona 300. En tiedä. Niin on, se jotenkin näyttääkin ihan hirmu pitkälle. Nyt voi olla pasepaikkoja tuolla. 24, okei. Jatkuu vieläkin, katottas. Tää on varmaan joku 100 pase, ei oo kyllä niin paljon. Tuli ihan täys valehtelu. Ei, on enemmän, jatkuu vieläkin, kato. Jatkuu vieläkin, no niin, kato. On 100 pase, ihan helposti on. Ja jatkuu muuten vieläkin, hei. On muuten aika hyvä pasekame tässä, kahtokkees. Hyi helvetti, on muuten aika paljon. Jatkuu, ja vildi linja, hei. Tuohon. On muuten hyvä pase, hei, jatkuu vieläkin. Onko pohjat tähän nyt sitten? Kyllä me jätetään pohjat tähänkin, ihan varmasti, mutta onko maksimit, hei! Hyi helvetti, on aivan hirviä pommi! On aivan hirviä pommi! Mitä? On aivan hirveä pommi! Jatkuu vieläkin! Ei saa. Tää on maksimit! Tää on maksimit! On maksimit! Kato siinä! On! 6 tonnia! 6 tonnia! Pistä tuohon! On se keskustan lähtö! On se keskustan lähtö! Mitä helvettiä. Ei ollut ihan maksimit.